Moi kaikille! Tällä videolla tehdään taas käsitöitä, nimittäin tämä mun päällä oleva mekko. Halusin siis tehdä itselleni kietaisumekon Suuri käsityö-lehdestä löytämäni ohjeen mukaan. Kankaaksi valitsin joustavan, mutta jämäkän college-trikoon, jossa on iso, värikäs kukkaprintti mustalla taustalla. Kankaan ja ohjelehden tarkemmat tiedot sekä käyttämäni ompelutarvikkeet on listattu videon kuvaukseen. Projekti alkoi siten, että pesin ja silitin kankaan. Ommeltavat kankaat kannattaa useimmissa tapauksissa materiaalista riippuen nakata ensimmäiseksi pyykkikoneeseen, jossa ne kutistuvat lopullisiin mittoihinsa, eikä käy niin, että vasta ommeltu vaate onkin ensimmäisen pesukerran jälkeen liian pieni käytettäväksi. Ryppyjen silittäminen pois on myös suositeltavaa ennen kankaan leikkaamista, jotta ommeltavista osista tulee sen muotoisia kuin pitääkin. Toinen vaihe oli tietysti kaavojen piirtäminen. Käsityölehtien mukanahan ei yleensä tule valmiita kaavoja, vaan kaavat ovat iloisesti päällekkäin ja limittäin erillisellä arkilla, josta ne pitää jäljentää omiksi palasikseen kaavapaperille. Piirretyt kaavat kannattaa aina merkitä, jotta muistaa myöhemmin, että mikähän vaatteen osa oli mikäkin. Merkkasin siis jokaiseen kaavaan kaavan nimen ja numeron, ohjeen nimen ja numeron sekä vielä ohjelehden nimen ja numeron. Leikkasin kaavat irti paperista tavallisilla paperisaksilla. Tässä kaikki kaavat mekkoa varten, eli etukappale, hiha, vasen etuhelma, oikea etuhelma, takakappale ja vyö. Kolmantena vaiheena vuorossa oli kankaan leikkaaminen kaavojen mukaan. Ensin varmistin, että mahtuvathan kaikki kaavat kankaalle ohjeen mukaisesti, ja hyvinhän ne mahtuivat. Osaa kaavoista piti käyttää kahdesti, sillä etukappaleita, takakappaleita, vyökappaleita ja tietenkin hihoja tarvittiin 2 kappaletta kutakin toistensa peilikuvina. Kiinnitin kaavat kankaaseen nuppineuloilla reunoja myöten ja leikkasin palat irti ohjeen mukaisilla sauman ja päärmeen varoilla varustettuina. Lisäksi leikkasin pääntien kaitaleen, jolle ei ollut omaa kaavaansa. Tässä kaikki mekon osat omina palasinaan. Jäljelle jäi pieni mytty kangasta, joka ei tietenkään mene roskakoriin, vaan kankaanjämille omistettuun omaan laatikkoonsa odottamaan jatkokäyttöä jossakin tulevassa projektissa. Sitten oli viimeinkin aika laittaa ompelukone valmiiksi itse projektin pääosuutta varten. Käytin tällä kertaa mustaa ompelulankaa ja ompelin kaikki saumat koneeni arsenaalista löytyvällä suoralla jousto-ompeleella. Valitsemani kangas oli siitä kiitollinen, että sen reunoja ei tarvinnut huolitella, joten zigzag-painike sai tällä kertaa viettää kesälomaa.
Aivan ensimmäiseksi oli ommeltava etukappaleiden rintamuotolaskokset. Kuvasta ei oikein näy, mutta olin kangasta leikatessa merkinnyt kaavoissa olevat laskokset nuppineuloilla, koska en edelleenkään ole muistanut ostaa kangasliituja. Rintamuotolaskoksethan ovat olemassa siksi, jotta meille edes jonkinlaisella rintavarustuksella siunatuille homo sapiensseille suunnitellut vaatteet istuisivat nätisti rintakehän alueelta, eivätkä kiristäisi tai lörpöttäisi ihan miten sattuu. Seuraavaksi, kuten Kaapo tässä ystävällisesti demonstroi, piti yhdistää takakappaleet toisiinsa sekä etukappaleisiin ompelemalla keskitakasauma sekä olkasaumat. Nyt pääsin kiinnittämään mekon eri osia toisiinsa nuppineuloilla, ja tämähän tehdään laittamalla kappaleiden oikeat puolet vastakkain, koska saumat ommellaan aina nurjalta puolelta. Nuppineuloja kannattaa laittaa mieluummin liian tiheään kuin liian harvaan, koska kangas saattaa olla joko niin liukasta tai niin joustavaa, että ompelukoneen painijalan alla palaset alkavat liukua eri suuntiin ja sitten siinä onkin ihmettelemistä, kun ommel tulee ihan väärään paikkaan. Puhun kokemuksesta. Kolmanneksi olikin vuorossa hieman pikkutarkempi homma, tai no, ompeluhan on aina enemmän tai vähemmän pikkutarkkaa, nimittäin pääntien kaitaleen kiinnittäminen omalle paikalleen eli pääntien reunaan. Pääntie on siis se aukko, josta pää menee läpi, ja tässä tapauksessa aukko oli varsin suuri ja pääntien kaitale siitä johtuen varsin pitkä. Kiinnitin ensin kaitaleen toisesta reunastaan pääntielle ja surauttelin menemään. Sitten käänsin kaitaleen mekon nurjalle puolelle sauman yli ja kiinnitin toisenkin reunan. Kuten huomaatte, jäljestä ei tullut aivan priimaa, mutta suurimmat mokat jäivät onneksi vaatteen nurjalle puolelle näkymättömiin. Kun pääntie oli huoliteltu, siirryin ompelemaan taas vähän isompia kangaspaloja yhteen, eli yhdistin etuhelmat etukappaleisiin. Kietaisumekkohan on edestä avoin ja epäsymmetrinen, koska se juurikin kietaistaan päälle ja suljetaan vyön avulla, joten etuhelmoja oli 2 keskenään erilaista kappaletta. Kiinnitin siis helmat vyötärölle ja sen jälkeen kiinnitin mekon sivusaumat. Varsin yksinkertaista, joskin aikaa vievää, kun oli niin pitkiä saumoja ommeltavana. Tässä kohtaa kasasta erimallisia kangaspaloja oli alkanut muodostua jotakin, joka näytti jo ihan puettavalta vaatteelta. Äskeisessä vaiheessa toiseen sivusaumaan tuli jättää pieni aukko vyötä varten ja niin teinkin, mutta valitettavasti huomasin vasta myöhemmin, että se aukko olisi pitänyt jättää siihen toiseen sivuun. Palaamme tähän seikkaan vielä.
Loppu alkaa lähestyä, mutta vielä oli tärkeää tekemistä jäljellä, nimittäin hihat. Monet tuntuvat pitävän hihojen ompelua jotenkin kirottuna puuhana, mutta itselläni ei jostain syystä ole koskaan ollut kovin suuria ongelmia niiden kanssa, eikä tälläkään kertaa. Ompelin ensin hihojen alasaumat, eli tein niistä putket, ja sitten kiinnitin nämä hihaputket kädenteille. Lopuksi tein hihansuihin vielä päärmeet, eli käänsin pari senttiä kangasta nurjalle ja ompelin käänteet paikoilleen. Viimeistä edellinen työvaihe oli helmojen reunojen huolittelu. Etuhelmojen etureunoihin sekä koko helman alareunaan tuli samanlaiset parin sentin päärmeet kuin hihansuihinkin. Päärmeet tehdään toki siksi, ettei kankaan reuna jäisi viimeistelemättömänä repsottamaan, eli jotta valmis vaate näyttäisi siistimmältä. Joissakin vaatteissa viimeistelemättömyys on toki omanlaisensa tyylivalinta, mutta tästä mekosta halusin nimenomaan huolitellun, vähintäänkin toimisto- ja miksei myös juhlakelpoisen vermeen. Päärmeiden ompeluun siis. Viimeiseksi oli ommeltava vyö, jolla mekon saa suljettua. Vyö tehtiin 2 osasta, jotka molemmat ensin taitettiin 2 kerroin ja ommeltiin kapeiksi putkiksi, joista sai silittämällä litanianauhoja. Tässä kohtaa tajusin, että se vyöaukkohan tuli tosiaan jätettyä aivan väärälle puolelle mekkoa, joten korjasin virheeni ratkomalla osan aiemmin ompelemastani sivusaumasta ja huolittelemalla tämän uuden aukon reunat. Kun vyöaukkoja koskeva episodi oli takanapäin, pääsin lopulta kiinnittämään vyöt etuhelmojen reunoihin vyötärön kohdalle. Tämä oli aivan viimeinen ommeltava asia koko projektissa ja mekko olikin näillä tikkauksilla valmis. Valmis mekko on suoraan sanottuna ehkä parhaiten onnistunut isomman luokan ompeluprojekti, jonka olen toistaiseksi tehnyt. Eihän tämä lopulta kovin monimutkainen koettelemus ollut, ja koska lopputuloksesta tuli niin hyvä, saatan tehdä samalla ohjeella tulevaisuudessa toisenkin mekon. Valmis luomus ulottuu siis pikkuisen polvien alapuolelle, ja hihat yltävät aavistuksen yli kyynärtaipeiden. Kaula-aukko on avara, muttei liian paljastava, ja vyö asettuu sopivasti vyötärön kapeimpaan kohtaan. Suurin kiitos onnistumisesta ei kylläkään kuulu minun ompelutaidoilleni, vaan tälle upealle kankaalle, joka on paitsi näyttävä, myös todella mukavan tuntuinen paljastakin ihoa vasten. Yksivärisellä trikookankaalla mekosta saisi helposti kotoiluun sopivan arkiversion, ja veikkaan, että jollain vähemmän joustavalla ja kenties kimaltelevalla kankaalla samat kaavat taipuisivat hyvinkin juhlavaksi vaatteeksi. Siinä näette tämänkertaisen ompeluprojektin kulun. Mun mielestä tämä kietosumekko onnistuu itse asiassa yllättävänkin hyvin. Mä en ole ihan tottunut siihen, että mä voin olla näinkin ylpeä itse aikaansaamistani vaatekappaleista, mutta mun mielestä tämä on tosi onnistunut. Ei tää tietenkään ihan täydellisesti mennyt, niin kuin näette tuossa, niin vähän jouduin peruuttelemaan ja tekemään asioita uusiksi ja eri tavalla. Mutta lopputulos on kuitenkin oikein miellyttävä. Tää istuu oikein hyvin, olkalinjat on niin kuin aivan oikeassa kohtaa mun mielestä. Samoin vyötärölinja, tää on just sopivan kokoinen mulle. Ja totta kai tässä kietosumekossahan on se etu, että tätä voi niin kuin sitoa tiukemmin tai löysemmin ympärille, jos vaikka oma koko muuttuu tai alla on jotain muuta vaatetta tai mitä nyt ikinä syytä onkaan. Miten te itse tykkäsitte tästä lopputuloksesta? Käyttäisittekö itse tällaista kietosumekkoa tai tämmöistä kangasta teidän omissa vaatteissanne?
Ja kertokaa myöskin, että mitä tykkäätte tämän tyyppisistä ompeluvideoista, missä mä aika seikkaperäisesti näytän ja selostan, että mitä mä oikein missäkin vaiheessa teen. Onko nämä teidän mielestä yhtään mielenkiintoisia vai haluaisitteko ehkä näitä vähän eri tavalla toteutettuja ompeluvideoita? Kiitos paljon kun katsoit videon tänne ihan loppuun saakka. Jätä peukku, jos tykkäsit, ja voit jättää alapeukun, jos et tykännyt. Sekin kertoo mulle paljon. Mun kanavaan saa toki tilata, ja myöskin sitä kellonappia siinä tilaa-napin vieressä voi painaa, niin sitten saa ilmoituksen aina kun mä julkaisen uuden videon, niin ettei jää mistään paitsi. Me nähdään seuraavassa käsityövideossa vielä elokuun puolella, joten ensi kertaan!